Nelivarvas tässä. Mahtavaa iltaa kaikille. Tukka on sekaisin kuin Esterin perse, ja se on perjantai-ilta. Minä nautin hieman Sandelsia, myöhemmin siirryn Karjalaan. Tai sitten tein. Ja pörskelin tässä netissä ja koitan saa hiuksia asettumaan ja tällaista. Mä en tiedä, että mitäs kaikki muut tekee, mitäs hommailette. Ja näin perjantai-iltana mä ajattelin nauhoitella tälle vähän tämmösen video. Mä olen väsyneen näköinen, mä tiedän. Mä en ole väsynyt. Mutta siis tällöin. Siis kaikki hauskaa hommainen tässä perjantaina näin yksikseni kutusalla. Ihan makiaa, tuossa saattaa tulla vieraitakin illan päälle. Katso nyt, saisin kunnes edes leikkaan tämän mun pehkon pois. Tää rupeaa olla jo järkyttävän pitkä. Mutta mitäs te? Siis näin perjantaina, katsotaanpas perjantai-illan tapahtumia. Mitäs täällä on myös meneillä? Eli katsomme uutisia kotimaasta. Ei mitään. Katsotaanpas Pohjois-Pohjanmaalta. Mitäs täältä tulee? Tuskin mitä. Miestä puukottaa, mutta saa ehdollisen rangaistuksen Torniossa. Tälle. Vain ehdollinen rangaistus. Voi vittu, älä väliä. Mulla on musta mauhtus. Ei, näytti vaan. No, mitä? Mä en oikein tiedä, miten mä teille nauhoittelen, mutta jotakin mä teille nauhoittelen. Mutta katsotaan. Traktorin peräkärry petti lantaa levisi tielle Kalajoella. Nämähän nyt pitää lukea. Paska jutu tai nauppua. Noin. Soitan myös yksi ohjelma tulta pois päältä, niin vähän nettikin voisi toimia paremmin. Traktorin peräkärrypetti. Lantaa levisi Kalajoella. Kalajoelta alavieskan johtava tie suljettiin perjantaina liikenteeltä puhdistuksen vuoksi. Tielle levisi lantaa, kun traktorin perälauta petti. Lantaa ehti levitä noin 3 kilometrin matkalle. Liikenne oli poikki Kalajoen tyngältä Kalajoen keskustaan saakka. Ohikulkuliikenne ohjattiin Ylivieskan tien kautta, mutta tien varrella oleviin pihoihin pääsi ajamaan. Tie saatiin puhdistettua harjakoneella 2:30 mennessä. Tie oli poikki 3 tuntia. Se oli paska juttu. Mitäs muutos tältä löytyy? Pulaa sairaanhoitajista. No kun niille maksetaan niin paskasti, niin eihän kukaan rupeisi opiskelemaan alalla. Rahaa se nykyään ratkaisee. Anteeksi, kurkkua kuivaa, pitää ottaa lisää aluutta. Poliisiautot ylistävät harmaata taloutta vastaan. Poliisiauton kylissä loistava teppos ottaa kantaa harmaan taloutta vastaan. Kuuluva hallituskoneen. Poliisihallituksen suunnitellaan käytettävän autoteppauksien myös muun informaation jakamiseen. Poliisiauton perälukkuun ilmestynyt teippaus maalaa mustan uhkakuvan tulevaisuudesta, johon harmaa talous johdattaa. Poliisien päivänä alkanut kampanja on suunnattu ammattivalistuville ja koulussa päättäville nuorille. Me ollaan saatu enemmän kuin positiivista palautetta, että melko räväkkää viranomaistiedottamista poliisihallituksen poliisitarkastaja Matti Rinne mainitsee. Harmaan talouden vastainen kampanja tiimalta poliisi on yhteydessä oppilaitoksiin, jossa aihe on otettu Rinteen mukaan positiivisesti vastaan. Meillä on oikeastaan luennointipyyntöjä enemmän kuin pystymme toteuttamaan. Poliisihallitus jatkaa harmaan talouden vastaista kampanjaa koko hallituskauden ajan eri kohderyhmille suunnaten. Ja poliisiautojen takalasi ei jää ainoastaan nyt käynnissä olevan kampanjan näyteikkunaksi. Poliisiautothan on aivan loistava informaatiovälineitä. Varmasti liikenneturvallisuus on yksi, mutta vain taivas on rajan, Matti Rinne näkee. Yle uutisoi näin Oulu-osiossa. Sinne vaan lukemaan, jos ette sano mun puheesta selvä. Mitäs kaikkea muuta kivaa täältä löytyy? Ai saatana, kun minä niskalla jumissa. Ikävä vähän, kun nukkui huonossa asennossa, nyt on
niskat jumissa ollut koko saatanan päivä. Ja se kun tulla hieromaan kyllä. Mutta katsoa jos tuossa illan päälle, kun tulisi hieroa. Vähän muutakin kuin niskoja. Enpäs täällä oikein mitään, uutisiakkaan. Onpas tylsä perjantai, miksi täällä ei ole murhattu ketään, että vois uutisoida siitä? Murratkaa nyt joku, ei silti, eläkää murhat, kun se oli ihan vitsi. Ei niitä tarvi ketään murhata, riittää jo tuossa talvan aikana kaikki kuolleet ja kadonneet. Minkä sille voi, kyllä se siitä. Toivottavasti tää mikki outtaa. Vähän metallisesti ääni mennäkö. Tässä tuossa yksi viikonloppu vähän kastua mikki kaljaan. Vähän pikkusen liian rankat kännit. Mutta joo, siinä. Mitäs tässä suosituimmat uutiset, katsotaanpas. Facebookissa jaetut, katsotaanpas. Huumeäiti hylkäsi 2-vuotiaan tytön ojaan. Marr! Ulkomailla! Äiti jätti 2-vuotiaan tyttärensä heittelee leikkikentän viereisen ojan ja lähti itse kotiin. Kotona 31-vuotias äiti seurasi ikkunasta, mitä lapselle tapahtui. Useat autoilijat ilmoittivat pian poliisille, että kadulla tepastereita aparoilla on vain sortsit ja vaippa. 31-vuotias äiti pidätettiin ja häntä odottaneen syytä paitsi elettereitä ja toista myös marihuonan hallussapidosta. Äiti kertoo poliisilaisessa koukussa reseptilääkkeeseen ja toivonnollisesti, että joku mukava perhe löytäisi lapsen ojasta ja ottaisi tämän huostansa. Näin. Näin uutisoi Ilta-Sanomat ulkomailta. Tällaista tämä maailma minä nyt on. Vähän ikävää. Näin Kela-etuudet nousevat ensi vuonna. Katsotaanpas. Jaa. Ei mitään hyötyä nuorisolle. Eläkkeitä ja... Jos ei ole lapsia, niin ei tule mitään etulisyyksiä. Mutta... Jospä mä teille lopettelen tämän videon tähän. Yritän puhua tällä seksikkellä käyllä äänellä tällä näin iltahyvästi. Josta ei kyllä tule mitikäs mitään. Mutta... Kokeillaan. Hyvää iltaa. Yötä tai aamua, milloin katsottekaan tämän videon. Toivottaa nelivarvas. Yeah.